No niin, moi katsojat. Nyt on sellainen maisteluvideo. Ja voi jumbet. Ja puhelin kaatuu siinä, niin olkaa hyvä siitä. Niin. Mutta meillä on tänään yksi vieras. Ja ei. Hän on tuntematon oikeasti. On ollut yhdellä Sortsi-videolla, tai 2. Niin kahdella. Kyllä ehkä saatatte tunnistaa, jos katsotte edellisiä. Mutta pitkästä aikaa tulee video. Niin, nyt mä ensin maistelen tämmöstä vaniljamakuinen vanukas kermavahdolla pudding with jassi. Me ollaan jo vähän maisteltu tätä jo tässä. Tosi hyvää tää on siis. Meillä on vielä täällä ihan pohjalla vähän se. Koska meillä meni viime video aika pieleen, me ei voitu tuota sitä. Kato, nyt mä söin tää, kun mulla oli, me söitin tohon johonkin asti, tohon itse. Mut hei, mikä hakee vettä? Maistellaanko sitä? Joo! Meillä on vielä muutakin tässä tulossa, mutta laittakaa 50 seuraa ja anteeksi kun mä tein silloin spessua, mä lupasin. Mä oon niin pahoillani. Mutta jos tänään tulee täydet seuraavat, me tehdään jotain spessua teille. Kyllä. Kannattaa tilaa. Joo. Mutta mikä on teidän lempiherkku? Kertokaa kommenteissa. Miten meni päivä? Meillä meni hyvin, koska... Miten meni koulupäivä? Niin. Kertokaa mikä oli vanukas ja keksi. Ja vaikka vimu. Niin. No siis meillä oli tänään perjantai. Torpela päivä. Joo, sit meillä pelattiin kahuuttia. Meidän vieressä oli sellainen, tai no eessä oli sellainen Inisiä. Niin, se on ollut monella videolla. Ja sitten, että ei taas mä vastasin väärin. Mutta kannattaa katsoa tää loppuun asti, koska siinä me vasta arvostellaan nää niinku 3/5 tai tälleen. Nyt me pöytä on ihan märkä. Ahta mitään. Ei veti paskata. En oikeesti vetänyt. Joo, vesi on tosi Se on vaan tommonen pieni källi. Joo, se on tuolla meidän takana sellainen vanha mamma. Niin, vetin Joo. niin äiti on siellä. Kun me ollaan nyt vetillä. Joo. Mutta joo. Älä nyt. No vesi tosi hyvä. No niin, otetaan Tämmöset. kekkuset. Pitäisikö maistellaan sitten semmonen pieni pala ja sitten juotaan vettä? Joo. Noin. No vähän. Sitten veti. Nyt mä oon jotain toffee. Otpa vielä. Niin, elikkä... Joo. Tää toffee juttu. Tällainen Joku fingers. Mut hei. Me ei tiedä, mistä maasta ne edes on. Ei niin. Mä voin vielä kerran katsoa. Mä oon katsottu varmaan jo 100 kertaa. Salgram Bisuits. Onks nää englantilaisia? Tässä lukee Salde Caramare Bisuits. No. Nuuteri. Mitä Hei! Tälleen saatat. Mutta olkoon. Me viikataan vaan, katsokaa, kun tossa lukee englantia Bisuits. Keksi. Ootan nyt. Tähän, kun tossa lukee Salde Caramel Aa. Bisuits. Ne on varmaan englantilaisia. Sinne meni. Minne meni? Mutta mä halutaan vähän aikaa puhua teidän kanssa. Ottakaa hetki. Mikä on teidän lempipizza? Kertokaa kommentissa. Ja jäätelö. Niin. Ja mikä on lempihamppari? Niin. Ja sitten niin silleen niinku niin. Silleen niin. Tänään tulee Elikkä varmaan vähän video. Niin, pari sortsia ja ehkä yksi vähän pidempi. 20-minuuttinen video. Vois tulla. Ehkä, kun mennään pelaa yhteen paikkaan korista.
futispalloilla. Mutta Me ehkä sieltä laitetaan pari shortsia ja ehkä voidaan laittaa säbää jotain. joo. Mutta annetaan arvosana tälle vaniljan makuinen vanukas kermavaahdolla. No itse annan 5/5. Niin mäkin. Mitä ihme? Mitä? Kato! Täällä ei sulanut. Äijällä on vielä siellä. Äijällä on vielä siellä. Kato! Tämmöstä vettä! Joo. No niin mä juon tuolla tämmöstä ihan. Cheers. Nyt tuli kunnolla vähän silleen. Aika hyvä. Ois pitänyt laittaa tää meikkeroon. Ei kun haluaisin tehdä vettä. Ottakaa hetki. Noniin. Noin. Me ollaan nyt niinku tyhmiä ja tehdään oikeesti. Täällä on vettä. Vähän tämmönen seikkoutus ehkä. Ei että. No tuli likavettä. No joo. Mä käyn heittämään. Äijä selkä Vittu. Okei, mä lupaan. Me vedetään ykkösen. Joo, en oo vetämässä. Tokko paperia? Mikä oikein. Mutta siis vanilja tämä juttu 5/5. Entäs Nigma? Oi jumala. Hän on Tuomas Kiiskinen. Ei mikään Niklas, hän on Tuomas Kiiskinen. Nyt kuivataan pöytä. Joo. Se oli niin läspä. Siis oikeesti, miksi mä sanoisin sua Niklakseksi? Kuka sä? Niin mä en edes tunne ketään Niklasta. Paitsi ehkä yhden. Mut en mä kyllä muista missä se asuu. Mut se joo. Jos toi pääsee videolle. Olkaa hyvä, Olkaa hyvät katsojat hyvästä kaatuneesta. Mutta tämä vaniljajuttu 5/5. Sitten se keksi. Missä se keksipaketti on? Tuu veti. Ollaan hiffaa. Et saa kiinni. Ei nyt ei voi. Et saa kiinni mandariini. Ja sitten. Ei nyt oikeesti. Vähän läppä. No, Tää 3/5 sitä. Mun mielestä 4,5/5. Sitten Vesi. vesi 5/5. 5/5 Ja tietenkin. sitten Mut tämän testetään vesi. maitoa. Joo, ei nyt. Mutta kuitenkin maitokin on 5/5. Mut kun me laitettiin tänne vettä 0/0. 0/0. 0/5. Semmonen oksettava. Enemmän 100/0. Mutta Mutta nyt on Tuomakselta ja Veetiltä tämä video. Se olisi moro. moro.